Moikka! Knokkonin käyttämät materiaalit on eurooppalainen nokkonen ja kuituhamppu. Ne viljellään Saksassa, jossa semmoisella uudella erittäin innovatiivisella menetelmällä kuidut irrotetaan niistä nokkosen ja hampun varsista täysin ilman liottamista, eli mekaanisesti. Ja sellaista ei ole vielä missään muualla maailmassa, ja sillä menetelmällä saadaan noista hampun ja nokkosen niin kuin kuiduista irrotettua niin kuin kaikki ylimääräinen, ja jäljelle jää se silkkimäinen, kaikista korkeatasoisin ja upein ydinkuitu, jota nimenomaan käytetään näissä Knokkonin tuotteissa yhdistettynä turkkilaiseen GOTS-sertifioituun luomupuuvillaan. Että tämä kombinaatio, tämä GOTS-sertifioitu luomupuuvilla ja nokkonen ja hamppu, niin tekee erityisen ekologisen, eettisesti valmistetun tuotteen. Nämä tulee aika läheltä Turkista ja Saksasta nämä materiaalit, että siinäkin hiilijalanjälki jää mahdollisimman pieneksi. Ekoluksusta, pelasta maailma ja tee se tyylillä.